kaikkiin valmistaa ensimmäiseen erään. Se starttaa tästä. NYT nyt! Sitten sieltä päästetään poikausellistuja naamio maskin kerran sinne radalle. Ja siellä vihreässä peliasussa jo Valtteri Latvalla menossa tyylikkäästi kaikkia tikkaita myöten. Ja takaa tulee hienosti Valtarikoulun Aku Kanninen. Tästä saadaan vielä jännä taisto. Pitäkäähän tiukkaa mekkalaa siellä yleisössä. Ja maali suora siellä hämöttää, pannaanpas omillen sieltä kättä yhteen. Pikkuhiljaa siellä oma koulun suoritus saadaan päätökseen. Hieno suoritus tulossa sieltä myös Pariskan koululle. Reilu 2 minuuttia vasta kulunut, hienosti päästään alle 3 minuutin. Ja näin Suomen keskiarvo tällä hetkellä radassa 3 minuuttia 8 sekuntia. Ja Suomen ennätys on siis Kilpisen koulun hallussa huimalla 1 minuutin ja 59 sekunnin turvin. Ja näin hienosti siellä ollaan köyden päätöksessä. Pariskan koulun Valtteri Latvala tulee ja laittaa sieltä omalle koululle 2:39. Se on hieno aloitus tälle ratakilpailulle. Odotetaan maaliin sitten vielä sieltä Valtteri Koulun Aku Kanninen. Ja näin ollaan saatu ensimmäinen erä päätökseen. Annetaan raikuvat aplodit. Ja otetaan sitten seuraava erä sisään. Kutsutaan raikuvin aplodein Raunistolan koulusta Laura Kurvinen sekä Oiva Laiho. Sekä Puolalan koulusta Saaga Heinonen ja Emil Kähkönen. Ja yleisölle tiedoksi, siellä sekuntikellon alla saattaa kulkea punainen viiva. Se on merkki sakkosekunneista.